Hei kaikille katsojille. Mä itse asiassa luulin, että tämä video, mitä te nyt katsotte, niin mä oon jo julkaissut sen. Mutta enpä ollutkaan. Homma lähtee italialaisten kanssa tuttuun tyyliin, eli alussa on ilo ja sitten se loppuu. Tuo on vienyt tuo Alfa niin paljon pääomia, että mun on kehittää tämmöinen liiketoiminta, eli vanhojen akkujen kunnostus. Mulla on tässäkin tämmönen akku menossa. Tämä lamppu syttyy, mutta tänään kun katsoo, niin ei täällä ole vettä sisässä ollenkaan. Niin mä tein niin, että mä otan tämän lampun ja sitten kun se alkaa sammumaan, niin mä lasken, että kauan se on ollut siinä valo siinä. Mä katson sitä koko ajan vieressä, vaikka 10 tuntia. Sitten mä voin laskea siitä sen kapasiteetin. Ja sitten mä oon, niin kuin tässä nyt on BMW-akku, 20 amperituntia on tuossa. Niin. Mä sitten laitan niihin lapuun vaikka, että 25 € ja 10% on kapasiteetista jäljellä. Ja tässä tapauksessa on 2 amperiä. Kännykän pystyy lattaan tuolla tällä näin. Mutta silloin kun haluat kännykän ladata, niin tämä on enempi kuin ei mitään. Mutta mennäänpä siihen videoon ja tullaan taas tähän puhujaboksiin sitten videossaan puolivaiheilla. Nyt kun tuo ikkuna-asia on niin ainakin toistaiseksi pois mielestä, niin tämä. Täältähän nyt on nämä viikset venelty poikki ja muutamalla kympillä tilasin sitten käytetty osa siihen. Täällä on Boschin valmistava, mikä on iloinen yllätys. Tässähän nyt myös se asentotunniste, niin mä toivon, että tämä on otettu autosta niin, että on ollut renkaat suorassa, ettei vaikka ratti 180 astetta, 360 astetta ja sitten, koska nyt mä en tiedä missä asennossa tuollisesti on. En ole siitä kovin huolissani. Tämä osa antaa olla tästä, että se lähtisi poiskin. Ihan omalla liittimellä. Eli mä ehkä voisin ottaa jopa tuosta sen. Nuo auki, tämä pois. Ratti pitää kääntää sitten 90 astetta, jolloin pääsee näkemään täältä takkaan vapautuslukituspaikka, jolla tämä väki lähtee tästä ja sitten se auki ja keskeltä pulttia. Aika lähellä, mutta ei. Itekseni puhun täällä. Täysin selvät oikeat työkalut. Joo. Noin, otin akunkin pois ihan sillä, että voin tää vääntelee, ettei samalla koko ajan tyyttiä painella. Tää näyttää tulevan jotain piuhaa. Ja. Me halutaan muistaa, että tämä on käännetty nyt niinku. Mihin suuntaan tämä on käännetty? Niin. Aika kauan tapellut tämän kanssa. Sisäpuolelta on tuo panta auki, joka näkyy täälläkin. Tuo joku estää tän liukumasta ulos. Tuossa on itse asiassa aika löysällä. Joku siinä on, huomasin sama, ettei nyt ihan samanlaista ollutkaan. Hehe. Takalasin pyyhin puuttuu tästä. Tässä se on. Tiedätkö, jos nyt joku ei ole sama, niin se ei haittaa yhteen, mutta ajattelin tämän tästä myös poistaa kokonaan. Se ei ole pakollinen. Niin. Koko tuo hökötys, joka luultavasti on jumisen pois ja siihen nätti tulppa. Voimalla lähti. Mä olin avannut tätä liikaa. Se kanitti tuosta ja sitten se painoi näihin klipseihin täällä. Eli tästä kun avaa tää pulttia, joka on siellä piilossa, niin sitä ei pidä avata kuin ihan pikkusen. Okidoki. Ajattelin nippuun tätä, niin huomasin, että tämä on tämmönen, tätä sulakepuksia paikallaan, niin kokonaan liittämättä tuonne. Tuo on vähän vinossa ja täällä on jälkiä. Jostain syystä joku on ottanut tämän sulakepoksin tästä kokonaan jossain vaiheessa pois.
Ja laittanut sen huonosti paikalle. En tiedä mitä tuolla takana on. Ja mikä siihen on niin syynä. Mutta tämmönen huomio kuitenkin, että autolla aina on jotakin menneisyyttä. Niin mikähän lie tässä sitten se juju. Päätelen tosiaan sitä, että miten tuon tiukattu tuohon muun, niin se ei vaikuta ammattilaisen tekemältä hommalta. Joo, tosiaan vilikut ja systeemit toimii. On vähän semmoista hommaa, että en oikeastaan vittinyt kuvata. Ja takalasi pyyhi on deleetoitu tuonne Finni nyt tosin. Mulla ei ollut semmoista oikeasta tuluppaa siihen, mutta se on nyt sitten tuossa. Sitten tulee semmonen littanampi sitten aikanaan. Ja nythän tämä tosiaan tämä vyöhän on poikki. Me tiedetään, onpa mulla hyvä valo täällä. Niin, tämä lähtee, näkyy täällä klipsejä täällä. Penkki pitää saada pois. Mä aina nämä penkit niin tästä niin nostamalla, mutta nyt on tiukassa. Nyt on todella tiukassa. Niin laitetaanpa työkalua ja katsotaan miten meille käy. Joku sillä ainakin pettää. Älkää tempua tuota ihan taas. Tämä lähti. Piti vetää vaan niluja, että selkä huusi. No joo, tällä. No. Odottaa, kun tuosta se lähtee, niin saattaa vähän sattua. Näkyy vääntyvän tuosta. Tuntuu hullulta, Tuntuu hullulta. Joo, pannaanpa pois. Aika paljon voimaa. Se on joku tämän näköinen idiotismi täällä. Vähän jäi sinne muistoja, mutta ne oli penkin alla. Onko nyt niitä takapenkkikin on edessä? Tietenkin se on edessä. No se, tämä muuvihan menee tuonne vaikka kuinka kauas, mutta auttaisiko me tästä jo? Voi hyvänen aika. Tuolla se näkyy tuossa tuo. Ei mitään näe, mutta joo, täälläkin on käyty aikaisemmin. No. Siinä on semmonen, tässä näkyy tuo nallikin, joka poksattaisi sitten se vyö kiristimen. Tämä on nyt vanha ja näyttää kovin samalta, minkä ostin. Joo. Koitaanpa sitä saada tuonne sitten. Siellä on yhdellä kiinni tuo liiti. Tuohon. No niin. Solkikin on vissiin oikein päin. Joskus on laitanut vyö, että sitten kun kaikki laittanut paikalle, on tämä solki ei ole oikein päin. Ai että. Tässä on ilo ja onnen päivä, mutta niin kovaa nälkä, että oikein kiukuttaa. Noit laput sille tälle. Laput on sillä mallilla, että me saadaan tällä ajella. Ja tämä sitten on vähän niin kuin ensimmäistä koeajua tälle autolle. Kääntämään tankkaan, kun todennäköisesti niin tankissa on jotakin, mikä ei kuulu sinne ja muita semmosia juttuja.
Ja hyvällä sekä tämä koeajot ja muut menee, mun on se 3 päivää aikaa tehnyt viedä korjaamulle ja takaisin. Niin, jospa ne kävis niin hyvin, että autossa ei ilmene mitään kamalaa katastuksen estettä. Jaha, ja siitäpä se alkaa tämä. Sehän melkein lähtee käyntiin hyvin. Melkein hyvin. Tällä puolella löytyy, kun vyöt löytyy. Ja oon mä nyt aika paljon tässä niinku sillä lailla käytellyt, että tietä tämä liikkuu. Mutta en oo ajanut yli 10. Joo, eikä siinä pakkisilmään käysä pois. Sitten vähän tankkaa tätä. Ilmastointi puhaltaa, mutta saa puhaltakin täällä. Nyt on aika lämmin. Laitapa kommentteihin kohta. Ilmastointi toimii. Vaihteita on löytynyt jo 4. Kytki ottaa tosi ylhäältä. Muuten tuntuu ihan niinku... Tuntuu vielä ihan autolta. No totta kai. Totta kai. Ihan nopean pesun tee. Että pääsee vähän näkemään missä kun tämä maalipinta on ja oikeastaan toiselle puolelle. Että isoja lommoja ei sinällään oo. Tämä on nyt hyvin näkyy tämä kiveen iskevä homma. Että tässä on tämä kalavo. Ja mä toivon, että se on sinne alusta asti. Tässäkin on kiveen iskemää, mutta eikä myllytystä mieti, että jos mä tämä nyt vään tästä pois. Niin. Nimittäin näyttää lähtevä. Niin tähän tulee sitten puhas kohta ja sitten jos mä myllytään tätä, niin kai se sitä tasoittuu. Tuossa ainahan siellä voi ottaa uuden kalavo. Vaikka semmonen kuin olisi tuonen, mutta sitä ajattelin koittaa. Vanteet, ne on niinku entiset, eli tämä lakka on lähtenyt lohkia ja sitten sinne on mennyt suolaa ja kaikki on laka alle. Niin en tiedä, että meneekö valtava homma olisi. Tämä saa. Mä voisin ottaa semmoista, että mä otan nämä tästä pois tästä autosta. Levyt muuten ei ole noin luosta, se johtuu, että mä pistin tähän vannepesuainetta, niin tekee noin. Kyllä nämä sivut jotakuinkin ok. Jos mä vaan vähän jollain hiomakonnella lakkaa pois mitä pystyy. Kas siinä kun maalit päälle sitten, niin se olisi ehkä vähän inhimillisemmän näköinen. Missään tapauksessa sitä ei tule hyvä. En tykkää tuosta vanteen mallista muutenkaan. Haluaisin, että se liima lähtee mukana. Se olisi niin se juttu. Ja nyt näyttäisi olevan sopiva lämpötila ja muu just sille hommalle. Kaksin käsin klopittaa. No ehkä 10 minuutin työllä, niin siinä näkyy tässä nyt vielä selvästi, että tuossa se on ollut, mutta täältä aika hyvin hävinnyt ja tästä hyvin hävinnyt. Kauempaa katsoa, niin sitä ei edes huomaa tätä kauempaa. Ja kun ajatellaan, että se lähtötilanne on siis sama kuin tällä puolella, niin se oli niinku tämmönen. Täysin kulahtanut. Tästäkin otan nyt tämä lapun pois, ettei sama. Tämä nyt ei mikään lopullinen fiksaus, mitä tässä tänään teen, mutta vähän eteenpäin. Joo. Tältäkin puolella lähti tosiaan kalavo kivasti pois. Katsotaan, että siinä on vähän niin kuin tuosta metallisävyä. Kun se kalavo on pois, niin
Näin kun kynnellä ottaa, niin missä oli kalavo, niin on kuoppa. Joka tuosta lähti millintarkasti lakka pois, en usko siihen, koska tämä kiiltää. Tai sitten joku on kaikessa viisaudessa, niin on tämä kylki maalattu jostain syystä niin tuohon suojateipin päälle. Tämä on ihan metallihahtosävy. Niin, että se on tämmönen huomattava niinku kynnys. Että mitähän niinku taas? Mitä ihmettä? Ei tällä puolella ollut mitään semmoista. Tämä oli ihan siistiä siliä heti. Ja millä nää tuommoistakin tasoitat sitten? Et millä? Täys fiasko. Tulikin kaunis päivä. Joo. Nyt lähdetään kuule katastaan tuo. Konehan käy niinku pussillinen nauloja. Mutta sen ei pitäisi meillä olla este. On tätä koeanon muutamaan päivä. Tuntuu liikkuvan, toimiva ajolle ja hyvä. En keksi mitään, mitä tähän pitäisi tehdä. Eilettäin nostin tämän ylös tämän perjanpäivän katsoa Apurlon tuolta ja meikkasin sen hyväksi vielä. Niin kuin aina teen. Että uutta suojamaalia vähän siihen, että saadaan muutama vuoden lisää näihin vanhoihin vehkeisiin. Muuten kai nähnyt mitään, miksi ei. Semmonen juttu, että mullahan ehkä kaikki on ihan sillai. Mulla ensin puuttuu tuo kilipi tuolta, mä oon tilannut sen. Mulla on kuitti, että mä oon tilannut sen. Ja tämmösiä pikkujuttuja, että katsotaan kuin tiukkana se katastusmies sitten on. Toivottavasti se on hyvällä tuulella. Ovihan ei oikein auennut aina, niin mä asentelin sen kaapeliin uudelleen. Tuossa oli jäänyt minusta mulla löysäkelle vaan. Ja mitähän muuta. Siinäpä ne alkaa olla. Sitä kuuntelin tuota konettakin pikkusen tuossa. Ja niin. Se on se apulatehinan kiristäjä, joka ääntää. Sen lisäksi, että sillä ääntää kytki. Tai kytkimen käytännössä se painelaakeri. Kumpikaan ei pitäisi olla katastuksen este. Siihen kiristäjään rullaan pikkusen sai öljyä kaiettua sinne laakerille, että se vähän hiljenisi, mutta se on ihan kyllä niin lopulla. Sitten vielä semmonen juttu, että kun tämähän kävi silloin kun tämä tuli niin todella huonosti ja haisi pakokaasu ovulla. Ja mä panin tuonne puolitankkia polttoainetta. Niin sehän tuli niinku sillä kuntoon. Semmonen huomio vielä, että se on 159. Kuuluu semmonen ääni tuolta ilmastonalta kun se on päällä, niin tässä on ihan sama ääni, että se taitaa olla niinku ominaisuus enemmänkin. Vähitellen se mun mielestä sitä väheni kyllä siinä 159, kun sitä käytti paljon, mutta täältäkin semmonen ääni kuuluu. Pikkujuttuja. No joo, mä jatkan tätä hommaa. Katsotaan tässä paljon tänne nyt. Tuosta tuo. Pannaan tuo. Otetaanpa täältä. Nää menee heti. Sinnehän menee sähköä. Sähköä menee ja tuosta kun niin hyvin paljon kirkkaammin kuin äsken. Joo, mutta nythän positiivisena juonut että alfa saatiin katastettua. Siinä ei ollut käytännössä mitään. Siinä kun se oli sillä katastushallissa tyhjäköinen kauhea pauke kuuluu sieltä apulaite suunnalta. Katastusmieskin siitä niin suullisesti huomatti, että aika pahalta kuulostaa, mutta mä että ei siinä, että se on apulatehinan kiristä, että ei sitä pidä välittää. Lähdetään se vaihtaa. Kaikki luotettavimmalta auto-osien toimittajalta on nyt tullut tähän osia. Käytännössä kytkinpaketti, apulatehihnat ja apulatehinan kiristäjä. Ja sehän on kiristä jossain tuolla ja tuolta kuuluu kauhea metakka. Metakka erityisesti tyhjäkäännillä ja toinen metakka kuuluu tuolta kytkimen luota sitten.
Mutta se on oma juttu. Sen me halutaan se pienempi, isompi metakka pois. Eli kuivaakin sitten voi olla vaihtaa pulatehinan kiristäjä, niin se leviää meille ihan kohta. Täältä ei sitä oikeastaan pysty näkemään. Täältä ei oikeastaan pysty näkemään. Eikä se näy täältä, mutta se näkyy luultavasti, jos pumpataan tämä ylös, otetaan tämä pois. Vanteesta tulee tosi hyvä. Niin ehkä tuota alakautta pääsee siihen. No niin. Aikaa menee ja hommat ei etene. Se on ihan tyypistä. Täällä mä huomaan, että täällä on tämmönen Lukite-mallinen kanta tossa. Ja autosta ei mistään löydy tuo oikea avain. Tää mulla ei semmoista nyt oo. Niin tätä ei saa pois. Mutta nyt kun tässä vähän miettii, niin tiedä, olisiko sitä paljon apuakaan. Olisi sitä kyllä aika paljon apua. Tokihan tämä kääntyy se salattilukko päällä, niin kääntys. No vähän on kyllä niinku, että miksi ne tällainen tekee. Tämä alkaa heti näyttää aika hankalalta. Ja täällähän meillä on se. Niin, eli tämä me pitää vaihtaa. Tai minä oletan, että se on se, joka ääntää. Jos se ei ole se, joka ääntää, niin sittenhän meillä on muita ongelmia. Päästä todella hienosti eteen, eli tässä nyt se uusi osa. Mietin, että millä se niin väännetään löysälle, että se saa se hihna. Niin se on tuollainen neliömallinen. Se ei ole kuusiokolo eikä mikään muu. Eihän tuommoista oo. Siihen ei käy mikään semmonen niin ne vakiotuumakoot. Ellei sitten ole joku välikoko mulla, mitä en ole vielä löytänyt, mutta mikään näitä niin ei siihen käy. Mä katson, mulla tulla voi olla yksi välikoko, joka ehkä, mutta en usko. En tiedä mikä tämä on. Ei ole puolituumaa eikä mitään muutakaan, mutta tämähän käy tuo. Noin. Amazing. Samanlainen kolo on tuolla paikalla olevassa osassa, eli pitää mennä tuonne konttaan tämän kanssa ja katsoa, että liikkuuko se. Tähän mun pitää löytää joku, mä väännän tätä. Aivan. Tuli tuo palakki eteen, no ei tässä olla liian pitkin. Alkaa oikeesti vitää saada. Katsokaapa tätä. Näin. Se menee tuonne. Jos mä tunkkaan tää tunkkia. Oho. Niin se löysää tosta. Tämä tunkki myös lähtee tässä liikkeelle. Ei vielä ihan valmis setup, mutta tämä nähtävästi on ainoa tapa. Sitä en tiedä vielä mahtuuko tuo kiristään pultti ulos tuota, vai osuuko se tuohon. Todennäköisesti osuu tuohon palkkiin. Joo. Sain tämän tosiaan vaihdettua. Ja saatiin yksi ääni tästä autosta pois. Mulla meni siihen, siinä kyllä meni aika kauan. 4-5 tuntia meni yhden apulatehina kiristäjän vaihtamiseen ja vaihoin ne hihnat toki samalla. Joten se hyvä. Ja koska tämä on katastettu niin, ja tuo vaihe, niin mä oon tänne ajellut tällä autolla. Ja valitettavasti niin sitä kuuluu sitten semmonen, se voi olla se kytkin, mutta se on niinku ujelustyyppinen. Kuulostaa vähän niinku vaihelaatikossa ei olisi öljyä ollenkaan tai jotain tämmöstä. Se vähän niinku menee nopeuden mukaan, ei välttämättä vaihteen mukaan. Ja alkaa panna kytkimen pohjaa, niin se ei muutu. Se alkaa kuulua siinä 60. Elikkä vois katsoa, että se on öljyä. Sehän on pikku juttu, nyt laittaa vaihdelaatikkoon öljyä. Ei voi olla iso juttu. Mulla on mitään öljyäkin ennestään tuolla. Toinen ikävä pettymys oli, että mä menin sitten rengas liikkeeseen. Että jos sais tuo lukko pulti auki tuota renkasta. Niille ei ollut siihen sopivaa. Ja sitten mä menin tuonne
Alfan maahantuojille ja ne sanoi, että se tuskin on niin Alfan. Ja jos onkin, niin yhdessäkään autossa se ei ole samanlainen. Tai siis niitä on satoja samannäköisiä. Nämä vanteet on huonot, niin mä oon niin henkisesti jo valmistunut siihen, että mä leikkaan nuo pois tuosta. Ne voi ottaa hitsata jotakin, mutta mä tiedän, että se ei tule oikein onnistunut tosi syvällä nuo. Taettiin me sinne jo kattua, mutta otetaanpa uudelleen. Tuolla aika syvällä. Tuonne kuikolla siihen pääsisi kyllä hitsaa. Tuo ulkokehähän pyörii tuossa oletettavasti. Ja mä teen kuitenkin niin ennen kuin mä täällä leikkelee. Koska mulla on sisälleen mitään pakkoa just nyt heti saada näitä vanteita pois. Tietysti sitä kuvaa ja IP:ssä joku myy näitä niin yksitellen. Että jos sen kuvan pohjalta sitten täsmäisi tuota johonkin mikä sillä on myytävänä, niin ei ostaisi tuo. Semmoista sinällään ajolleen kulkee. Toinen ongelma on se, että heti kun nostat ja alkaa kaasuta tai lähdet kiinni, niin heilahtaa, että vaihekeppi heilahtaa ja vissiin niin kone heilahtaa. Vähän niin kuin mulle se indikoi sitä, että se koneetta kannatinkumia me katseltiin jo eilen, se oli hyvä, mutta auton alla olevat ne ikään kuin heilahduksen vaimentimet sille koneelle, niin ne olisi väliät. Ja se tekee tuosta ajosta tosiaan nykivää ja tökkivää, kun se vaan tekee sen. Tuosta vuotosta joku ilmausruppu. Joita on täällä minusta muuallakin, niin näyttää vähän vuotavan ja höytysnestettä hyvin vähän. En veitä sitä nyt. Vahelaatikkohan näkyy jossain tuolla. Tuossa näkyy joku tähtikanta. Ei tähtikanta, kun kuusiokola. Ehkäpä sitä kannattaa ottaa kaikki ulos ja laittaa sitten uudet tilalle, kun ei se mitään mittatikkua ole. Eli taas tunkata tämä ylös ja katsotaan sitten alapuolelta, että mistä se alapää aukeaisi. Ennen kuin me tyhjennetään sitä, niin me katsotaan tuo yläpää auki. Itse asiassa me tehdään se just nyt. No nyt on ihan oikea työkalu tuohon. Tästä tulee hieno päivä. Oikea työkalu. No niin. Ei ole puoli eikä jäljiä, mutta tuohon käy 10 noin. Ja sitten me saadaan tämä tuohon noin. Suuntahan, tämähän lähti ihan helposti. Kauhean valmistautuminen siihen, että tämä ei tule lähteä, niin sitten lähtikin ihan helposti. Jos mä nyt olettaisin, että tämä on niitä vaihelaatikon ja tämä jakolaatikon matalin kohta, niin voisin kuvitella, että tuossa muuten näkyy tuo kumi, joka estää sitä heilahusta näinpäin ja tuossa toinen. Tämä on ihan sökö tästä. Loukku 3, että ne peukkaan laittaa. Noin, kyllä tuli vähän tähän kameran päälle, että onnistui kuitenkin. Tämä on GL4-luokituksen vaihteistoöljy, miten tuollainen tiukka tämä pilli. Niin mä otan semmoinen 2,5, niin se on sitä ohjeiden välistä silloin. Se voikin tovi mennä. No mitähän tässä edes sanois? Muutama päivä on mennyt ja tuota laatikon sisältöä ja opiskelu, että mikä siinä on niinku, miten se toimii ja muuta, koska nyt tähän kommentissa kävi ilmi, että se on luultavasti se M32 laatikko. Se on todellakin laatikko, jota aika paljon GM-vehkeissä käytetty, eli melkein kaikissa Opeleissa ja Alfassa ja monessa Fiatissa ja Saabissakin vissiin. Niin, siinä on semmoinen tyyppi vika, että se laatikko hajuaa. Se hajuaa aina. Se on vaan semmoinen, se menee laakerit sisältä ja siihen myydään kaikkea, että otat se auki ja kassaat uudelleen uusilla laakerilla, niin taas pitäisi kulkea. No suunnitteluvirhe osittain GM ja osittain taas itse siinä vaihteistossa, että käy liian kuumana ja sitten tuhoaa sieltä ne öljyt ja sitten varmaan se laajeneminen aiheuttaa sitten siellä päässä olevat laakerit, niin joutuu ahtaalle ja se syö ne. Ketä menee laakerit välieksi. Se, että se kytki on niin ok, se on huoltohomma, tuolla mulla on osat jo siihen. Sitten pitäisi ottaa laatikko pois ja
vaihtaa siihen laakereita, niin okei, no siinä on sitten jo yksi. Hyvin se kulkee. Mä en ole nyt tällä paljon edes ajanut sen öljynvaihdon jälkeen, että asettuuko se siitä. Netissä on tosi paljon tietoa siitä, että miten se niin tietää, että mitkä laakerit siinä on mennyt vai onko mennyt kaikki. Niin on kaikki, että miten vaihekeppi heilahtaa, kun sulla on tietty vaihe ja löysät kaasua ja kiihdytät uudet. Se vaihekeppi heiluu näin tietyillä vaihteilla, muuten se on vaan tämä koneen heiluntaa, niin siitä tietää jotakin. Ja milloin ujeltaa miten ja sitten, että mitkä vaihteet, kun nämä väät näin, niin rusahtaa, niin tietää taas jotakin. Tavallaan se liikkuu ees taas se koko se, missä on ne kaikki niin vaihteen hammasrattaat, niin se vähän niin liikkuu näin, koska se ei ole päistä enää. Se on päistä ne laakerit väliet. No joo, se ei kuitenkaan ole semmoinen, että se niin posahtaisi heti, niin kuin just niin kuin tänään, vaan se niin pahenee sitten. Ja ennen kuin, niin, mun pitää 1500 siis niin saa vaihtolaatikoita, tuo ulos, tuo lähettää. Sitten tulee korjattu takaisin ja ei sama laatikko, mutta sitten kai olisi niin hyvää laatikko. Se liittyy kaikkia simmausta, että sinä itse vaihdat ne laakerit, niin se pitää olla kaikkia työkaluja. No sitten toinen asia, että kun mähän vaihoin tähän tuo apulaitehinnakirlisteen, ja monestikohan minä yritetään täällä näyttää, mä oon likaan, että mitä nyt näyttää. Täällähän se kuitenkin nyt on. Niin. Se oli vaihtokunnossa, kyllä. Tässä on kyllä voinut vaihtaa vaan tämänkin. Tämä itse jousiosaus. Siinä on ollut säästää vitosia. Joo. Mä löysin sitten käyntiä, että hyvältähän kuulostaa, että loppui se ääni, niin ei mihinkään loppu. Ja mä lämpäreitä, että alkaa kuulua pauketta. Sama ääni tuli ihan samanlaisena takaisin. Onko se nyt näistä joku apulaite, että mä vittu alkaa selvittää, mistä se ääni kuuluu. Minusta se ei ole mikään apulaite, mutta se kuuluu niinku täältä. Niin jos se olisi niinku jakopään ketju, niin se kuuluisi aina, mutta se ei ole, ja se olisi sellainen tasaisempi laahava ääni. Mä mietin, että voisiko se sitten olla se, siis vesipumppuhan on kans tuolla, se olla se. Tai sitten se voisi olla tuo jakoketju kirlistäjä, josta toinen on tuolla sisällä ja toinen on tavallaan sellainen työntyvä mallinen. Kannattaa mun tehdä mitään. Kannattaa mun kaikki ottaa pihalle täältä ja hommata mällätty 159 Alfa, missä on sama kone ja laatikko ja nostaa sitä tilalle. Jos olisi viisas, niin tietenkin selvittäisi oikeasti, että mikä on vielä. Niin se, että jos on öljykanavat tukossa, siis jos tätä on laiminlyöty, niin kuin tämä selvästikin on, tulupat oli loppuajettu ja kaikki on loppuajettu, niin jos on likainen tuo kone ja sellainen öljykanavat jotenkin tukossa, niin mä voisin kuvitella, että öljynpainella toimivat variaattorit ei toimi kunnolla, eikä ehkä ne kiristeekään. Ynnä muuta mielenkiintoista. Kaikki on hajalla. Et edes tiedä, mitä kaikki on hajalla. Se on vasta tulevalla videolla, mutta laatikko ääntää, mahdollisesti jakopää. Itse asiassa ilmastointikin ääntää. Alusta ääntää. Kaikki ääntää. Mutta ja sitten maalipinnassa on sanomista. Niin kuin kaikki. Sisusta oikeastaan tämä yksi asia, jotka ei enää tosiaan. Maksoi autosta sen 2703 tonnia, eli pihaan toimitettuna. 500 meni ikkunoihin, josta ei pitänyt käyttää kuin toinen, viikset ja ne 500 sinne. Mulla oli kytkinpaketti, jousia, 500. 4 tonnia on nyt tuossa autossa kiinni. Katastus, 4100 alkaa olla siinä. Ei toimi mikään. Niin. En tiedä millä niinku toivotonta myyä. Ja mahdoton laittaa kuntoon todennäköisesti. Pitäisi niin paljon tehdä siihen.
Joopa joo. Joo.